Terve vaan. Antti Vuolento, nimi tuossa jo vähän tulikin esille ja pitäisi hieman puhua noista oppimisympäristöistä ja identiteetistä. Miten mä näen, että se vaikuttaa nykyaikana koulussa ja koululaitoksissa ja kaikessa muualla, missä oppimista tapahtuu. Tällainen pienimuotoinen pöllytys siitä, mitä se voi olla, mitä se ehkä tulee olemaan ja mitä se ikävä kyllä on tällä hetkellä joissakin paikoissa. Ihan nopeasti, jos esittelee meikäläistä ihan muutamalla sanalla sanottuna Proagatomen kasvattaja, valmistunut sieltä tuossa vuodenvaihteessa, eli tietoteknisen yrittäjyydessä Radenomi on hieno nimike, osaaminen ei välttämättä vastaa sitä ollenkaan, vaan kaikkea muuta, mikä toisaalta on Proagatomien hienous, että siinä on tullut opiskeltua niitä asioita, jotka kiinnostaa, ja sitten se on tullut tuon tutkinnon alle. Mystinen termi yhdessä rakennettu todellisuus kuvaa ehkä hieman tätä omaa tapaa opiskella. Asiat kiinnosti Proagatomissa hyvin paljon, niin kirjoitin siitä kirjan, koska se oli luonnollinen tapa käsitellä tietoa. Yhdessä rakennettu todellisuus on toi kirjan nimi, joka tuli tuossa reilu vuosi, puolitoista vuotta sitten ulos. Se oli pieni essee, joka vaan lähti käsistä. Tavallaan se, että sillä annetaan valta, niin tämä mahdollisuus, niin hommat vähän paisui liiankin isoiksi. Tinkin toinen asia kanssa, että koko ajan, mitä Proagatomilla oli, niin tosi paljon keskityin luova ajattelun mahdollistamiseen ja eri tekniikoihin ja metodeihin, mitä siitä tulee. Sitten päädyin Thinkittiä tekemään osana eurooppalaista valmennus- tai luovan ajattelun valmennuspakettia, jossa olisin mukana tekemässä tämmöistä Suomen osuutta. Ja käväsin sitten muun muassa Belgiassa kertomassa konsulteille, kuinka niitä pitäisi ajatella luovemmin kuin ajattelee nyt. Yhä sidottuna tuohon akatemiaan, että sieltä lähtenyt projekti, joka kanssa vähän sai tuulta alleen ja uusia mahdollisuuksia tulee, kun ei vaan keskitytä siihen yhteen pieneen huoneeseen tai kouluun, vaan lähdetään katsomaan muitakin. Tykkään myös pukea omia ajatuksia sanoiksi, kuten tuo kirjakin tuossa vähän viittaa siihen, mutta käyn paljon myös siinä puhumassa, eli jonkun verran tänä vuonna käy esimerkiksi Hämeenlinnassa, Tampereella, näitä oppimisympäristöjä käynyt läpi. Vähän hakemassa ajatuksia, mitä se ihmisten mielestä on, ja että sitä pystyy haastamaan enemmän ja enemmän. Joka sitten kulminoutuu niin sanottuun roistoon, eli ei välttämättä niin rikolliseen toimintaan, vaan tosissaankin yrityksiä, jossa toimii yrittäjänä tällä hetkellä, eli Roisto Oy, jossa tehdään osallistuvaa mainontaa, markkinointia, kollaboratiivista kulttuurin tuottamista, eli tehdään ihmisten kanssa juttuja. Haetaan sitä nykyaikaista otetta myös tuo yritystoiminta ja kulttuuri. Mut ehkä pari kuvaa, jotka kuvaa mua eniten. Tässä on ainakin normaali näkymä, mitä mun tietokone ruudulla yleensä näyttää. Se on yksi ehkä eniten käytetyimmistä ympäristöistä, mitä mulla on. Siinä sattuu olemaan tällä hetkellä Salman Khanin artikkeli menossa ja sitten on tuommoinen ihan perusnäkymä. Tuossa ei näy kaikki tapit, mitä yleensä on auki. 50-150 ikkuna auki, että se mahdollistaa sen ehkä jopa ADHD-maisen pompinnan asiasta toiseen. Ja sitten poimitaan sieltä helmiä ja puetaan ne sitten johonkin dokkariin. Ja toivottavasti löydetään se dokkari sitten, kun sillä on tarve. Aina ei näin käy. Mutta toi tietotekniikka, periaatteessa tässä on niin paisteluasemat. Ei välttämättä ihan normaali työpöytä, mutta se kuvaa itteensä aika paljon. Pöydällä löytyy kiinteälukulaite, on tuossa myös mukana, kulkee aina mukana, nykyään sen sai hommattua. Pari näyttöä, että pystyy hoitamaan kaiken hyvin. Ja vähän tuommoista mieleen rauhaa ruusuja ja sekä taustalla vielä tavoitekuvat, myös kokonaisvaltaiseen itsensä hallittamiseen. Se, että varmaan tämä koko setti, mitä tulen tässä puhumaan, niin heijastaa aika pitkälle sitä, että on niin sanottu parantumassa oleva nörtti. Hirveätä kyytiä pääsemässä irti tuota virtuaalimaailmasta, mutta viimeisen parikymmentä vuotta siellä on tavallaan toisella tullut oltua mukana, joten aika pitkälle se heijastuu siihen, että mä tykkään katsoa teknologiaa ehkä ratkaisuna melkein joka asia, sitten vasta huomataan, että siihen voi tehdä jotain muutakin, joten saattaa tässä aikaisemmin näkyä. Mutta toinen osa sitten löytyy tämä omat taustat, kun Rovaniemeltä alun perin kuva otettu 2 vuotta sitten juhannuksena. Keskiön aurinko, siellä ei ollut noin pimeätä, mutta puhelin nyt ei ikävä kyllä sitä näytä niin hyvin. Mutta se tietynlainen mielenrauha, tietynlainen kontrolli siitä, että tiedät missä on, tiedät mistä tulut, niin pitäisi heijastua myös kaikessa oppimisessa, että sitä pystyy tekemään fiksusti, että se kuvastaa sitä, mitä oikeasti haluaa oppia, mihin se oppimista tulisi suunnata. Eli toi pysyy mielessä koko ajan, vaikka saattaa puhua nopeasti, käydä hirveästi asioita läpi, niin muistaa kuitenkin sen, että ainakin oma oppimisen taustalla
on se rauha, tasapaino, jossa sitten lähtee tulemaan. Mutta oppimissa se vaatii aina ympäristöt. Tuossa ehkä vähän tommonen hieman liioiteltukin kuva siitä, mitä koulu jossakin voi olla. Tuo Rovaniemellä Lysenpuiston lukion alakerran ikkunoissa on kalterit. Joka on sinällään siellä hieno kuriositeetti, mutta niistä kun katselee sinne auringonpaistetta kesällä ja näkee ne kalterit siinä, niin silloin miettii, että voisiko olla joku parempikin tapa, joku parempi paikka opiskella, mutta ei siitä sen enempää. Mutta se, että niitä kaltereita löytyy, oli meistä fyysisiä tai hengisiä, ja me rakennetaan niitä itsellekin aika hyvin ympäristössä. Ja monesti myös henkilökunta, nykyään jopa arkkitehdit rakentaa ihan tarpeettomia kaltereita kouluihin. Vaikka turvallisuus, oikeusturva ja kaikki muu on se, että mihin pitää kiinnittää huomiota, mutta se, että onko se tapa välttämättä just, että lätkästään ne rauhassa kalterit ikkunaa, ja sitten toivotetaan hyvää kesää sitten toiselta puolelta. Et mitä kaikkea siellä on? Koska mun mielestä tää näkymä johtaa yleensä ihan suoraan tähän, joka on tämmönen perusnäkymä suomalaisesta oppitunnilta. Se on silmät auki. Kyllä, kyllä. Se on takapenkki. No just. Periaatteessa kuva-arvotus, että opiskelijoita kiinnostaa. En tiedä, löytyykö tästä kuvasta, mutta tulee tuolla ehkä myöhemmin. Mutta se, että kuinka paljon on tuommoiset niinku ulkoiset fyysisetkin asiat, kuten kalterit, se, että pystytäänkö me samaistumaan siihen, että se talo, rakennus, ympäristö, alue on sitä, mitä me halutaan itseltämme, niin miten se heijastuu sitten tuohon opiskeluun ja muuta. Tila, jossa ei ole olemassa kotonaansa turvassa, niin harvemmin heijastaa myöskään sitä, että siellä haluaisi oppia, ainakaan niin maksimiteho. Siksi yksi parhaat oppimisympäristö, mitä mulla on ollut, on tässä. Osaisin ehkä tietää, siinä on Pro-akatemian nykyiset tilat, ennen kuin siellä oli yhtään mitään. Onko sulla kalterit ikkunassa? Ei, kyllä ne on ihan vaan tommosia, että ne on niitä, jotka niin pitää laseja. Ei sitä mennä sisustuksellinen edelleen. Se ei vertaa sokeeksi tullut, koska olisi huomannut, että siinä on tommosia. Mutta se, että akatemian alussa, tai kun mä sinne menin, niin oltiin eri paikassa kuin missä Pro-akatemia nykyään on. Ja siinä yhdessä välissä sitten oli tämmönen surullisen kuuluisa muuttorumba. Ja toi oli se pohja, minne mentiin. Finnensin alueella oikein mukava tuommoinen iso sali. Ja sitten, että nyt rakennetaan tähän akatemia uudelleen. Melko pitkälti opiskelijalähtöisesti lähdettiin miettimään, että miten se tulee. Haettiin sitten sisustussuunnittelija ja kaikkea muuta. Ja saatiin aikaiseksi jotain aivan eri kuin toi on, joka näyttää nykyään suurin piirtein tältä. Eli mikä oppimisympäristö me rakennettiin itsellemme, joka tukee sitä kaikkea, mitä siellä halutaan tehdä. Tässä on erään firman toimistosta kuva. Siinä on Joonas ilmeisesti touhua kameran kanssa. Voisi kuvitella, että siihen liittyvää meneillään. Toimistossa löytyy työpisteitä, kaikki tarvittavaa, mitä siellä oikeastaan on. Ja jopa tuo joidenkin silmäkin on epäsiisti, jos on lähtöisi ihan opiskelijoista itsestään. Että pidetään siinä ympäristössä, kun sitä halutaan pitää. Jos se tapahtuu jotain, niin sit saa heistä itsestään kiinni. Mutta se, että ympäristö voi olla jotain muuttuvaa. Akatemia siinä aikana, kun mä olisin ollut pois, niin se on varmaan kerran vai kahdesti muutettu noin. Nykyiset opiskelijat sen tietää, että toi ei ole mitenkään pysyvä setti. Servit liikkuu, toimistot voi muuttua, sitä tuntuu. Tuossa alkuvaiheessa yksi firmoista otti ja heitti pois noin kalusteet, mitä oli, kävi ajattelussa itsellensä uudet kalusteet. Sisuste on toimistossa ihan kokonaan uusiksi siihen väreihin, mitä ne halusi, siihen fiilikseen, mitä ne halusi. Se, että oppimisympäristö voi olla nykyään niin mukautuvaakin, että se heijastaa välittömästi sitä, mitä oppiminen vaatii. Että ei välttämättä ole pelkästään pulvetteja, jos pitää tehdä ryhmätyö, niin pitää lähteä hakemaan jostakin lupaa, että saadaanko liikuttaa penkkejä. Mietin, että ei kuitenkaan enää pultata kiinni maahan toivottavasti, mutta sekin tapahtuu. Joissakin koulussa, missä jutellaan opettajien kanssa, että haetaan tätä, että ei ole pulpetta, ei ole penkkejä. Ja roudataan aina aamulla pois siitä luokasta. Seuraavan päivänä, kun tullaan takaisin koululle, niin siellä on kintit siivoja, että talo on käynyt tämmöistä tismalleen samoihin paikkoihin. Se ympäristö sinänsä, että siinä ei anna taas mahdollisuutta noudattaa sitä samaa juttua. Ei anneta uusia sääntöjä tulla, vaan niin haetaan jopa sairaaloisesti ja pientä turvaa, että se näyttää aina tältä. Mutta mahdollisuuksia löytyy muitakin. Se, että se voi olla tosi viihtyväkin paikka, viihtyisä paikka, niin akatemian lounge, oikein mukava paikka istua
tehdä ryhmätöitä, miettiä, hakea aivan toisenlaista näkökulmaa siihen. Jos toimisto alkaa käymään ahtaaksi, jos on 13 ihmistä tuijottaa seinään yhtä aikaa, tietämättä mitä tehdään, niin lähtee hakemaan virikkeitä ihan muualla. Ja siellä pitäisi olla myös mahdollisuus siinä, että oppimisympäristön saa myös hakea semmoisen, jotka haluaa mahdollisuuksien mukaan. Että jos jonnekin vaan jätetään, että tässä täytyy olla, niin se aina vähän vaikeuttaa sitä oppimista kokonaisvaltaisesti. Ja se, että mitä muuta se voi olla, joskus kuulee, että eihän siellä voi tehdä tämmöistä, että siellä on niin paljon asioita päällekkäin, että se tähän häiriintyy ihan hirveästi. Tässä on Suuntaviitan toimistosta kuva, jossa on Ville Puske, jotain grafiikkaa siinä, taustalla akateeminen päävalmentaja. Hämäläisen meidät pitää uusille tuleville pinkuille, eli uusille opiskelijoille vähän puhetta, että mistä täällä oikein on kyse. Ja homma toimii, kun se laitetaan toimimaan. Se, että eihän nyt voida laittaa kahta settiä päällekkäin, ja siellähän kuuluu ääniä. Hyvänen aika. Niin sitä pitääkin kuulua ääniä, niin ääniin pitää pystyä tottumaan. Totta kai siinä vaiheessa, jos joku huutaa joku sireni vieressä, niin sitä kannattaa käydä sanomassa, että ootko vähän hiljempaa, että me yritetään tässä neuvotella asiakkaan kanssa bisnestä. Mutta se, että nekin on vähän semmoinen liian kuvitteellisia rajoja, että kalterioita laitetaan sinne, että aha, nyt ei saa puhua kovan ääneen. Pitää olla seinä, että me ei nähdä toisiamme. Miksi? Se, että mihin ollaan menossa yrityksessä muualla avotoimistoihin, avokonttoreihin, johonkin jopa oikeasti näyttää siltä, että hei, täältä voisi viihtyä. Sisustukselliset elementit, että miten laitetaan tavarat paikoille, miten se toimii. Ja nimessä tämä voisi olla suomalaisesta peruskoulusta. Toivoisin, mitä se olisi. Mutta lähinnä se, että myös miten nämä asettelut kuvaa, se, että onko opettaja sittenkin vaan tuommoinen toimiston tavallaan toimistorotta tuossa nurkassa, nyt sattuu olemaan se pöytä siinä, ja sitä varten pystyy vähän käyttämään tavaroita. Ja opiskelijat on tuolla jossakin sohvilla erilaisissa paikoissa, eikä pelkästään pulpettien takana. Tästä koostunut kritiikkiä, että kyllähän tuo toimisto, että tässä on kovin tuo ryhmäkoko on vähän pienempi kuin normaalia esimerkiksi ala-asteella, yläasteella, tai alakoulu, yläkoulu. Mutta se, että siinä on taas se, että haetaan sitä, ryhmäkoulut on isoja, ne on isoja, se, että mitä sillä voidaan tehdä. Voidaanko niitä yhdistää, voidaanko silti ottaa elementtejä, jossa se ryhmäkoko voikin toimia paljon dynaamisemmin, että se pystyy toimii pienemmässä tilassa, jossa annetaan vaan mahdollisuus siihen. Ja vähän muutenkin, että mitä se koulu voi oikeasti olla, että onko ne niitä rakennuksia, jos menee tietynlaiset pitkät käytöt, rakennetaanko ne aina semmoisiksi, vai voidaanko ne oikeastaan rakentaa aivan erilaisiksi. Se on sellainen muutos, jota mä ainakin itse haluaisin ajaa koko ajan enemmän ja enemmän. Että viedään sitä ajattelumallia enemmän tähän näin. Tehdään siitä, että ne suorat käytöt, ne muokat siellä on tosi hyvän käytännöllisiä varmasti. Sen takia, että niitä on helppo vaan laittaa siihen riviin. Mutta se, että se antaa sen mielikuvan, että niitä ei haluta edes käyttää sitä niin paljon, kuin niitä voitaisiin käyttää. Se, että jos tuodaan ympäristö, joka on paljon monipuolisempi, niin se vaatii myös enemmän opettajilta, se vaatii enemmän opiskelijoita, joka taas valmistaa niitä enemmän ja enemmän siihen, mitä koulun jälkeen on tulossa. Periaatteessa, että mitä kaikkea se vaatii, että jos tarvitaan sitä yksityistä rauhaa, niin sitäkin tietenkin voi löytää, sitä pystyy rakentamaan. Mutta se, että totta kai tilahan tämä vie, se on sinällänsä tämmöinen naivin idealistin päiväuni, että siellä oikeasti olisi tila ja se näyttäisi nätiltä joka päivä. Mutta se, että siihen ei päästä, jos ei sitä lähdetä hakemaan missään vaiheessa. Toinen on se, että kuinka siitä tehdään niin kliinistä. Tavallaan se, että haetaan se, että se on niin, että tämä on meidän hallussa, joku joka rakentaa koulun tietää, mitä se on. Mutta jos vertaan sitä, että otetaan vaikka tämmöinen seinä jostakin kestävän kaupunkia, jostain eurooppalaisesta isosta keskuksesta, ja verrataan sitä suomalaisen kuvitseluokan seinään, ja annetaan toimenpidettä tehtävä, tehkää katutaidetta, näyttäkää, mitä se näyttää. Niin katutaiteen tekeminen tämän näköiseen ympäristöön, ja sitten semmoiseen luokkaan, jossa hyvät saa yhdelle seinälle kiinnittää sinitaralle jotain taidetta, niin antaa täysin erilaisen kuvan siitä esimerkiksi, mitä se katutaide voi olla, mitä sille kuvastetaan ja miksi sitä tehdään. Se, että se ympäristö tehdään monessa semmoiseksi, että täytyy hakea kaiken, se ei tuekaan sitä kaikkea perusteita sille, mitä opetetaan. Totta kai jos matematiikkaa tai muuta opetetaan, niin se on helpompaa, että on taulu ja ihmiset näkee, mitä tapahtuu. Mutta siihen ei saa sitoa kaikkia muutakin opetusta. Sitten, tässä tulee kolme tämmöistä tasapainoilevaa asiaa, jotka pitäisi saada kasvatettua. Olin tuossa keskiviikkona Tampereella tämmöisen firman kuin Sitomo heidän aamulla tauksessa juttelemassa ja siellä Rinteen Niina. Tuomari just tätä, että varsinkin kun siirrytään tähän X-Y-sukupolvien väliseen kuiluun, niin menee monesti ihan sekaisin, että mitä eri sukupolvet vaatii toisiltaan sekä itseltään.
se tasapaino koko ajan siinä, että ollaan yksilöitä, haetaan sitä arvostusta itseensä kohti sieltä, että joku arvostaa mua, mä arvostan jotakuta. Tosi vahva oma identiteetti, mutta siihen liittyy myös tämä, että liitytään johonkin muuhun. Ei haluta olla pelkästään yksilöitä, ellei anneta mahdollisuutta olla jossakin muussakin kiinni. Sitten ympäristö tasapainoilla koko ajan tuolla, että kuinka paljon se ympäristö heijastaa sitä, että sä pystyt olemaan sille yksilö, jolle annetaan jopa valtaa, annetaan vastuuta, annetaan arvostusta. Mutta se, että se pitää toimia myös kokonaisuutena, että voidaan liittyä toisiinsa, olla yhdessä jotakin, joka mahdollistaa sen ympäristön toiminnan. Se, että se pitää tarjota totta kai turvaa jatkumoa siitä, että me voidaan tulla huomellakin kouluun. Tiedetään, missä se ylipäätänsä on, ainakin suurin piirtein. Mutta sitten toisaalta taas, että sitä puuttuu helposti toi seikkailu. Siitä tulee puurtamista. Mennään joka aamu tonne, taas tää sama luokka 206. Ja opettaja tänäkin 3,5 minuuttia myöhässä, kuten aina. Siis ihan mukava jatkumo sekin on. Siitä tulee se, että tätä voi jatkaa, mä pystyn olemaan tässä, mä selviän tässä hengissä. Mutta sitten siellä on näin se seikkailu kaipuu, että entä jos? Tämä on ehkä vaikein näistä, että miten saadaan se seikkailu pysymään sillä tasolla, että se kuitenkin on vielä hyödyllistä seikkailua. Yksi niistä on se, että ei välttämättä ole aina opettajia, vaan mennään tähän valmentamaan puoleen. Sieltä kautta tulee pelkästään tästä prosessista se, että se on seikkailu, koska siellä kysytään enemmän asioita. Ei anneta kaikkea valmiiksi, vaan haetaan sitten jotain. Rakennetaan se oma seikkailu koko ajan. Ehkä tämä ensimmäisen liittyy myös tämä, että päästään saavuttamaan jotakin. Ympäristö myös tukee sitä, että saavutetaan jotakin. Kouluympäristönä totta kai se tarjoaa sen, että saavutetaan, päästään koulusta läpi, saadaan arvosanoja ja muita. Ja totta kai myös se pitää pystyä jakamaan jollakin tavalla. Mitä tahansa, mitä tulet saavuttamaan, sieltä pitää pystyä antamaan muille nähtäväksi tai kertoa, että tätä on tapahtunut. Jos pitäisi pystyä näkemään myös, että joku muu on tehnyt jotain. Tällä saadaan esimerkiksi tavoitteet siirrettyä toisille tosi helposti, arvot koulumaailmassa, ympäristössä, mitä siellä tapahtuu, että kaikki pystyy myös sitoutumaan siihen yhtä lailla. Se, että nähdään, että täällä on mahdollisuus saavuttaa jotakin, ja kun saavutat jotakin, niin se leviää kaikille muille. Toiset 3 kovaa juttua, mitä mun mielestä koulusta ja oppimisympäristössä pitäisi olla huomattavasti huomattavasti enemmän. Se, että miksi ensinnäkin siellä on liikennemerkki, joka varoittaa sammakoista, on sinänsä ihan sympaattista, mutta Tuomassa, että taitaa olla joo. Ja se, että tämmöistä tulee tosi harvoin vastaan turvallisessa, niin sanotaan, turvallisessa oppimisympäristössä. Pitäisi olla enemmän satunnaisuutta. Ja se, että kaikkia ei voida määrittää, että okei, nyt me mietitään, opiskellaan tämä juttu tosta tohon, niin se menee täsmälleen tätä viivaa pitkin. Vaan sille pitäisi aina olla taukoja, välejä, mutkia. Ihan vaan, että se ei välttämättä ei aina mene samalla lailla, koska harva asia tässä maailmassa menee. Niin miksi myöskään oppimisen pitäisi olla semmoinen pelkkä putki? Tietty absurdius. Pidän siitä ihan vaan sen takia, että se pystyy luomaan niin isoja konflikteja, vain että ollaan niin pahasti väärässä, että siitä tulee kiinnostua, miksi me ollaan väärässä. Tuolla on ihan täysin omanlaisia erilaisia juttuja mukaan ympäristöihin. Olisi fyysiä elementtejä, kuten vaikka pehmolajikäärme, joka saattaa aiheuttaa hilpeyttä jossakin matematiikan luokassa, mutta miksi se siellä on, niin siitä saadaan taas väännettyä taas eteenpäin. Se antaa heti jonkun kiintopisteen, miksi me keskitytään siihen ympäristöön, vaan myös siellä on absurdivirhe. Ja se auttaa meitä tiedostamaan, että meillä on joku ympäristö. Ja serendipiteetti, suomeksi niinkin hauska sana kuin sattumamahdollisuus. Eli kun haetaan jotain muuta, niin löydetäänkin jotain aivan eri. Se, että kun opiskellaan Napoleonin aikaa vaikka historiassa, niin pitää antaa mahdollisuus sille, että siinä aikana tuleekin joku aha-elämys jostain muusta. Ja se pitäisi laskea myös oppimiseksi. Se, että ei haeta aina vain niin täsmälleen tarkkaa kohdetta, vaan aina on mahdollisuus löytää jotain muuta arvokasta, vaikka etsitään jotain aivan muuta. Tuossa muun muassa toivon serendipiteetti ja muut alkaa siihen, että me tiedostetaan ympäristöä, me tiedostetaan myös itsemme siitä. Tässä on pieni ehkä harjoituksen poikainen, miten tänään tiedostetaan itseämme ja miten se oikeasti vaikuttaa tuossa. Mitä luultavimmin hengitätte nyt tietoisesti? Sisään ulos. Se on yllättävänkin mukavaa. Se tulee ihan taustalla koko ajan, mutta sitten myös sanoo, ainakin hetki miettii. Niinpä muuten teen. Saatatte nyt tuntea kielen suussa. Se on ollut siellä koko päivän. Voisin väittää näin.
pieni asia, joka kuitenkin yhtäkkiä tulee taas esiin sieltä. Älkää nielasko sitä. Se on kuulemma aika pahasta, en ole kokeillut. Mutta sitäkään ei ikinä tulisi ajatelleeksi, ellei tuntisi, että se kieli on siellä suussa. Ihan parasta päässä soi painalta aikaa. Anteeksi päästö etukäteen. Se, että pieniä asioita, jotka kun vaan kerrotaan, niin yhtäkkiä tiedostetaan. Ja kun niitä vahvistaa jatkuvasti, vähän väliä ympäristössä tulee joku tietty asia, että aha, taas tämä näin. Takana sinistuva, joita häiriköi. Sitten tulee vaikka opettaja, se tulee muita. Sen tiedostaa kokeen, että niinpä muuten tekeekin. Siihen kiinnittää huomiota. Tavallaan sitten mihin ympäristössä kiinnitetään huomiota, niin ratkaisee sen, että millaiseksi opiskelijat, opettajat, muut rakentaa sen oman ympäristönsä. Se, että nyt yhäkin saattaa joku hengittää tietoisesti, niin vaikuttaa taas siihen, että se menee eteenpäin silleen, että tasapaino järkkyy koko ajan siihen suuntaan. Ja se toimii myös negatiivisissa asioissa, kuten myös positiivisissa. Eli jos ollaan ympäristössä, jossa kiinnitetään koko ajan tai jatkuvasti huomiota negatiivisiin asioihin, ihan vaan sillä, että nyt taas päästäisiin pois, että mennään pois tästä ahtaasta tilasta ja toistetaan tietynlaisia meemejä ynnä muita, jotka kiinnittää meidän huomioon negatiivisiin asioihin, vaikka niistä haetaankin ratkaisua sillä hetkellä, niin rakentaa sitten ympäristössä koko ajan negatiivisemman paikan. Tavallaan se, miten opettajat tai valmentajat pystyy tilassa toimimaan, ympäristö toimii siten, että pystyy kannustamaan siihen, että opiskelijat kiinnittää huomioon vain niin positiivisiin asioihin, on aika iso haaste. Mutta se pitäisi ottaa huomioon kaikista tässä. Ympäristön pitäisi tukea sitä, että siellä on paljon enemmän asioita, joihin kiinnittämällä huomiota rakennetaan positiivisempaa ympäristöä. Ympäristö, kun se rakentaa, siihen löytyy monta eri tapaa hyödyntää sitä. Erilaiset toimintamallit. Se, että ollaanko luokassa aina 75 minuuttia putkeen, kuunnellaan yksi, mutta selittää edessä, jos jollakin sattuu tulemaan harvinaan ne ilmiö, että se oppii tai sitä kiinnostaa siitä, että se saattaa panostaa vähän räpälää pystyyn ja päästään sitten saamaan tämmöinen ehkä 3-4 lauseen mittainen dialogi, kunnes taas päästetään se yksempä puhumaan sinne edessä. Aika tämmöinen ehkä kärjistetty esimerkki siitä, mitä se voi olla, mutta se, että ympäristö kuvastaa niitä toimintamalleja, mitä siellä on totuttu käymään läpi ja päinvastoin. Kun muutetaan ympäristö taas enemmän vapaammaksi, niin päästään myös siihen vaiheeseen, että voidaan itse jopa avoimesti ideoida, kyseenalaistaa sitä, että miksi me ollaan tässä näin. Se pitäisi tulla myös mahdollisesti koko ajan siinä, että se mahdollistaa myös sen kyseenalaistamisen kautta päästään myös muokkaamaan sitä jollakin tavalla eteenpäin. Ja kun pystytään kyseenalaistamaan asioita, pystytään suuntaamaan huomiota pois siitä hetkellisestä aiheesta, niin pystytään seuraamaan laajempiakin ilmiöitä. Pystytään seuraamaan oppimista ilmiönä yksilötasolla, ryhmätasolla. Pystytään seuraamaan sitä, että miten maailman ilmiöt vaikuttaa siihen, että meidän ympäristö muovautuu jollakin tavalla koko ajan. Josta päästään aika loppuun siihen, että mitä ihmettä opintosuorittajat sitten on. Heijastaa aika koko ajan sitä, että se on suunniteltu sitä varten, että ympäristö on semmoinen, mitä se on, jolloin opintosuorittajatkin täytyy olla sitä, vai olisiko siinä välttämättä joku ratkaisu, että voidaan tehdä jotain ihan muuta. Mitä oikeasti mitataan, miksi sitä mitataan ja mikä se oikea oppi on. Niin tuo opintosuorite sinällään se, että jaa, sun on kolmonen tossa, niin ihan selkeästi osaat tämän asian. Niin hyvin harvoin kuvaa sitä. Siksi siellä pitääkin luoda autenttinen ja konkreettinen tavoite aina. Eikä pelkästään sitä, että pääset läpi historian kurssin, saat sitten numero 4, onneksi olkoon. Vaan se, että pitäisi olla aina joku tavoite, johon pyrkiä. Tavoite, johon pääsemällä tiedät, että aha, nyt osataankin tämän juttu. Jos se on autenttinen, liittyy maailmaan, jossa eletään, josta on jotain hyötyä, niin sitä parempi. Koska sillä tavalla siitä saadaan koko ajan se vahvistus, että okei, mä osaan tämän asian, mä hyödyin siitä nyt jotain, tai joku muu hyötyi siitä jotain. Tämä oppiminen kannatti välittömästi. Saanko kommentin? Totta kai saa. No tässä kohtaa me ollaan kyllä ammatillinen koulutus aika hienossa ilmassa. Meillä on nämä näytöt, jotka on näitä konkreettisia, nimenomaan kyllä. Niitä työelämän edellyttämiä. Nimenomaan. Siinä ollaan lukiokoulutus edellä minun mielestä. On ihan samaa mieltä tuossa, että siitä se tulee, että sitä pystytään niin siirtämään suoraan tuonne ammattiin tai niin kuin työelämään, niin miksi ei? Miksi sitä sitten ei tehtäisi? Niin se on erittäin hyvä setti. Se, että se on yhä näistä niin näyttötasolla ammattikorkeassakin vielä tämä opinnäytetyö loppusetti, on se, että missä se ensimmäisen kerran tulee vastaan sille kunnolla. Kun se voisi olla se jatkuva keissi,
jatkuvasti koko ajan siinäkin, mitä tahansa opit, heijastuu suoraan tuohon. Oikeaan suuntaan on menossa. Siinä on mun mielestä. Ja se, että jos opintosuorittajat ympäristö muuttuu vähän, niin päästään siitä, että enää ei niin kuin ollakaan sillä pohjalla, että läsnäolo on se ainoa asia, millä mitataan opiskelijoita, vaan oikeasti voidaan rakentaa se joku arvopohjakin siihen. Se, että opiskelija saa niin sanotun kompensaation opiskelustaan, ei perustukaan siihen, että onko siellä ollut sillä nurkassa ja tuijotettu seiniä, vaan siihen, että ollaan oikeasti tehty jotain, annettu arvoa itselle, saatu arvoa jostakin. Tämä on mahdollistettu arvon rakentuminen muille. Siinä on aika tärkeä setti, mitä pystyy myös rakentamaan ympäristöä, opiskelijoiden identiteettiä, että siinä on jotain oikeasti tarpeellista. Ei hankita vaan sitä koulutusta, vaan opitaan ihan oikeasti. Miten se ympäristö heijastaa myös sitä, miten se opiskelija itse kokee sen, että sillä on joku tarkoitus. Aha, nyt opitaankin täällä, eikä vaan hommata sitä peruskoulutusta. Yksi vaikein asia ehkä siinä on se, että miten me muutetaan omaa ajattelua, että mitä opetus on, mitä koulussa käy, mitä opiskelu on, niin siihen, että me voidaan oikeasti parantaa sitä oppimista. Ehkä nyt ollaan hyvällä jalalla siinä, että me päästään niihin tavoitteisiin, mitä tämänhetkinen opiskelukäsitys meillä on. Mutta jos me muutetaan sitä, me päästään vielä korkeampiin tavoitteisiin. Saadaan oppimisesta entistä parempi, entistä jatkuvampi, kokonaisvaltaisempi, arvokkaampi asia. Ja tärkein kysymys näistä kaikista. Mitataanko me oikeasti oikeita asioita opetuksessa? Se, että voidaanko me mitata sitä, näillä setellä, että meillä on 75 minuuttia viikossa, kerran tai kahdesti kurssi kestää n määrä viikkoja, siinä opitaan oikeita asioita. Ja jos ei sillä hetkellä, kun joku sattuu katsomaan, tee jotain opiskeluun liittyvää, niin sanon huono juttu. Se, että on se, että jos oikeasti miettii asioita, ei tee mitään, niin onko se oppimista vai ei? Milloin se oppiminen tapahtuu? Voidaanko sitä mitata sitä aihetta tähän? Tällä hetkellä opit jotain. Ja onko se edes oikea asia, jota mitataan? Millä sitä arvostellaan sitä, että aha, tulipas tommonen 45 desibelin mittainen ding-ääni sieltä, tai sitten oppii jotain keskivertoja. Vai mikä se oikeasti on? Sitä täytyisi niin kuin pystyä rakentamaan myös ympäristö siihen, että se oppiminen näkyy koko ajan. Ja oppimiskokonaisuudet rakentuu koko ajan sitä mukana. Että yhtäkkiä meillä onkin kasassa jotain paljon isompaa kuin mistä lähdettiin. Tuo kommentti kautta, niin. Se ympäristö, mutta sitten se, mikä mun mielestä eniten ohjaa tätä vähän tähän perinteiseen ja minun mielestäni niin kyllä tylsään suuntaan, on tämä aikataulu, lukujärjestys. Sehän on semmoinen lukujärjestys. Kyllä. Sehän on sanakin jo semmoinen, että se on ihan hirveästi. Jos sanotaan, että on 2 tuntia tai tunti, jos jokin lukiossakin tuntikin on pitkä, jo 2 tuntia. Sehän rajaa jo, niin voi vetää niin kuivasti sen 2 tuntia, että niin ei ole mitään mehukasta. Mutta jos sanotaan, että pitäisi 5 viikon kurssi yhteen soittoon, niin opettaja täytyy, se täytyy jotenkin järjestää niin, että se ei ole sitten enää lukujärjestys. Joo, se on ihan totta. Ja monesti noin kulkee käsi kädessä, että jotta me pystytään niin mittaamaan myös sitä, että mitä nyt on opittu, niin se on pakko olla tämmöinen 75 minuuttia. Ja aha, naapurin takarivissä Pekka siellä dirivoi, päästiin tuonne niin tavoitteeseen ja se on sillä kunnossa. Tämä äärimmäisen hyvä, kun pieni mietelause siitä, että mitä se on, miksi oikeasti ollaan monesti tässä tilanteessa. Pää on täynnä pelkoja yhä siitä, että entä jos? Mitä jos muutetaan, tapahtuuko jotain, voiko näin tehdä? Siellä harvemmin on tilaa sillä, että lähdetään oikeasti haaveilemaan uneksi, tekemään aivan muuta. Pelot erilaista tekijöistä, epävarmuus tulee aika monesti vastaan, kun opettajien kanssa juttelee siitä, että mitä he pystyvät tekemään, miten he pystyvät vaikuttamaan. Ja sinänsä surullista, että niinkään rokkaassa ammatissa olevat opettajat pelkää sitä, että jos he tekevät jotakin väärin, kun niitä pitäisi opettaa koko ajan kuitenkin sitä, että tehkää, miettikää asioita. Tietotekniikka, se tulee ihan vaan pienen osa tuossa, joka liittyy oikeastaan noihin pelkoihin. Se, että yhtäkkiä tuleekin laitteet ja syöksi opettajat vallasta, niin tuu vähän aikaan tapahtumaan, mikä mun mielestä. Mutta se, että mitä tietotekniikka on, sitten mennään apuvälineenä ja muita, ja kuinka paljon sitä pelätään. Tämä on ehkä surullisimpia näkyjä pitkään aikaa, mitä on nähnyt Hämeenlinnassa. Olikohan Hämeenlinnassa vai Lahdessa, kävi koulussa, se oli smartboard käytössä.
vieressä on opettaja, joka tuijottaa smartboardia, semmoinen pelon sekainen ilme päällä. Että tässä on niin tulevaisuuden hieno asia, mitä on, että en ymmärrä siitä yhtään mitään. Eikä oikeastaan mitään paikkaa, mistä edes kysyä. Se tietotekniikka tulee koko ajan, tulee kehittyä, onko se kulttuurillinen muutos, mitä tulee tapahtumaan tässä. Niin yksi suurimmista asioista, suurin vaikutus on tietotekniikalla. Se on suurempi kuin perussuomalaisten voitto vaaleissa. Siinä on ihan selkeästi vaan konkreettista muutoskykyä, että tietotekniikka tulee muuttumaan. Se, että kirjat voi olla jotain muuta, kun lähe kirjaa, se, että tässä on koko kirjasto mukana. Mennään sillä, haetaan siihen, muokataankin tietoa koko ajan. Tähän tulikin uusi versio latinan kirjasta. Katsotaan silleen, että no niinpä näyttää se virhan korjattu. Ja että se mitä muuta sitten tulee, että se on työkalu ja se mahdollistaa, mutta se myös tarjoaa paljon tapoja lähteä ihan väärään suuntaan. Sillä voi olla ihan odottamattomia ongelmia koko ajan siinä, että pelkästään joku yhteensopivuudet ynnä muut. Mutta toisaalta se myös haastaa sen, että kaikki ei välttämättä menekään aina putkeen. Ja se, että mennään koko ajan eteenpäin mahdollisimman hyvin. Ja vaikka se tulee joku häiriö siitä, että aha, meillä onkin täällä smartboard, jota kukaan ei saa käyttää, niin opiskellaan silti. Kuinka monen on tuttu Salman Khanin rakentamaan Khan Academy? Verkossa toimiva täysin ilmanen taito ja sisältää vähän reilut 2000 videota aiheesta algebrasta maailmanhistoriaan. Tarjoaa ilmaiseksi siis erilaisia tehtäviä, joita vastaamalla pystyt suorittamaan niin sanotusti kursseja. Sen seuraa koko ajan sun kehitystä, että mitä tapahtuu, tarjoutunut seuraavaa kurssia sen mukaan, mitä olet oppinut jotakin. Ja antaa yhä enemmän koko ajan kehittyvä juttu. Pystyt seuraamaan täsmälleen kaikkea, mitä olet tehnyt. Mikä parasta, jos olet olevalla opettaja, jolla sinä oppii, että näet, mitä kaikki ne koko ajan tekee. Tietotekninen ratkaisu siitä, että yhtäkkiä tiedetään täsmälleen, missä opiskelijat menee. Nähdään, että siellä meidän opiskelijoissa 15, 10 on päässyt jo 10 oppikurssia ja pari laahaa vähän perässä. Helpompaa opettajallakin mennä vaan suoraan, että te onko teillä jotain ongelmaa, te olette vähän tässä, tarvitteko apua. Mutta myös sen, että opiskelijat myös itse näkee, että aja, sulla on tuosta keltainen tähti, piti vielä 100 mua, koska hän pääsitte kurssilla. Antaa tämmöisen pelillisen, tavallaan turvallisemman lähtökohan monillekin siihen, mitä kaikkea täällä tapahtuu. Täysin todella monipuolinen tarjonta ennen muuta. Nämä on vain yksi vaihtoehto siitä, mitä tietotekniikka voi tarjota tulevaisuudessa. Siksi on vähän siinä, että tämä oppimisympäristö pitäisi olla jatkuvasti hirveässä muutoksessa. Näitä tulee näitä Khan Academyja ynnä muita. Ja aika moni niistä vaan menee vaan ohi. Niitä ei oteta käyttöön, mutta sen tulisi kuitenkin olla koko ajan osana sitä muutosta, mitä oppimisympäristö käy. Ei silti niin paljon, että siitä tulisi täysin tuntematon opiskelijoille. Eikä opettajille myöskään. Se, että toi on ehkä isoin haaste se, että kuinka voidaan ottaa ilmiöitä nykyajasta siirtänyt oppimiskäytäntöihin, oppimisympäristöihin ja pysyä silti siinä, että se on yhä hyvin rakentunut ympäristö, joka toimii ja vastaa sitä, mitä haetaan. Voitaisiin siihen tarvitaan myös näitä oppaita. Oppaita uuteen ympäristöön, jotka ennen oli ainakin opettajia ja ehkä on tulevaisuus valmentajia ja lopussa meillä on guruja. Vuoren huipulla istuu siellä ja kertoo meille viisaita asioita. Mutta se, että toi opettajan rooli siinä, että jos ympäristö muuttuu, haetaan koko ajan siihen dynaamisempaa liikettä, niin täytyy myös ton oppaan rooli muuttua siinä samalla. Ja se hyvinkin viittaa tähän tämänkin tapahtuman otsikkoon siitä diktaattorista menekseen dialogiin, kehitetään avoimesti myös sitä opettajan roolia. Henry Brooks Abrahamsin hyvä lausaus siitä, mikä rooli opettajalla oikeasti on. Vaikutus jatkuu tavalla tai toisella, jopa äärettömän pitkä aika. Päästään jälleen yhteen perusvaltaisen kysymykseen, että kenelle koulut on kanssa oikeasti tehty. Kenen sen vaikutuksen pitäisi siirtyä ja millä perusteella on rakennettu se koulu? Onko se opettajan oma pieni alttari, jossa voi palvoa sen oppimisen jumalia? Vai sitten opiskelijoiden kehto, jossa ne pystyy rakentamaan itseänsä paremman elämän. Mikä on se lähtökohta, millä mennään eteenpäin, kun tehdään noita ympäristöä? Oppimisessa tulee siis tilat. Se, että oppimisympäristön muutos vaatii muutakin kuin se, että siirrellään vähän tuoleja pöytiä ympäriinsä.
tai vaihdetaan niihin eri väriset kannet. Se on ihan puhasta ylläpitoa. Se, tavallaan se palvelus, velvollisuus siitä, että homma toimii, on sitä, että muutetaan vähän niitä järjestyksiä, muutetaan niitä objekteja siellä. Mut oppimisympäristön muutos on ihan muuta kuin pelkästään tilojen muutos. Rantaisen Mika nukkuu siinä raskaan pyöräressun jälkeen matkalla Tampereelta Kreikkaan pyörällä. Ja mitä muutenkin kokenut, ainakin nämä kaikki kolme tapaa jo tuolla matkalla. Kolme tapaa, jotka jokaisella opiskelijallakin tällä hetkellä on mielessä tavallaan tämä toisen. Tärkein, oma identiteetti. Mitä me ollaan, kuka olen, mitä teen, miksi. Ja miten tämä paikka, missä mä olen, liittyy yhtään siihen, että mikä tämä mun oma identiteetti on. Se, että jos ollaan paikassa, jossa koetaan, että tämä on hyvä, tämä on täynnä asioita, jotka mä arvostan, tämä on täynnä asioita, jopa ihmiset, jos mä välitän arvostan, niin heijastaa koko ajan siihen, että miten koen itteen. Tämä jenkki, amerikkalainen maisarkkitehti Walter Hood on todennut, että me määritellään itsemme julkisissa tiloissa jatkuvasti. Jos miettii Kolosseumia, jotain isoja Eiffel-tornia ja muuta. Sä kävelet joka aamu töihin kouluun, näet Eiffel-torni, Sacré-Cœurin, jossa on taustalla siellä, tiedät olevasi pariisilainen. Nämä erilaiset asiat, mitä koetaan, nähdään joka päivä, määrittää sen, mitä me koetaan itsestämme ja miten me välitetään se myös muille. Se, että pidetään kouluja jossakin kaukana, pois asutuskeskuksista, laitetaan se iso kampus, vai se, että rakennetaan koulut osaksi isojen kaupunkien dynaamista keskustaa, jossa opiskelijan näkeminen joka päivä on osa kaupunkilaisen identiteettiä. On kaksi aivan erilaista ratkaisumallia siihen. Ja miten me rakennetaan opiskelijoille ihmisille sun identiteetti, että oppiminen on osa sitä. Haasteena siihen tulee anonymiteetti. Ei ollakaan ketään, ainakaan että sun ei tarvitse tietää, kuka tuolla toisella menee. Koetaan vain ihmishahmoja, ei niinkään persoonia. Monet pakenee anonymiteetin taakse nykyäänkin, varsinkin tuolla internetin taikamaailmassa, tehdäkseen kaikenlaista, jota ne muuten tekisi. Se on toisaalta ihan suotavaa, kunhan se vaan pysyy niin sanotusti sääntöjen rajoissa. Mutta se, että koulussa ympärissä pitäisi olla myös mahdollisuus anonyymiin toimintaan. Ihan vaan sen takia, että saadaan sillä joku tämmöinen taustaprosessi menemään. Mutta sille ei tarvitse antaa liikaa valtaa, vaan se valta pitäisi olla tuossa identiteetissä. Ja nykyajan ihmenuoret on keksinytkin siihen jo ratkaisumallin, niin sanotun pseudonymiteetin. Hieno keksiä uusia sanoja laittaa niitä dioida, se kiinnostaa aina hirveästi. Mutta se, että miten se me luodaan koko ajan erilaisia pseudonyymejä, peitenimiä, salanimiä, taiteilijanimiä, ja käytetään niiden mukaan sitä aivan erilainen. Se, että jos keskustelun ihmisen kanssa kasvokkain netissä, puhelimessa tai lähtee tekstiviesti, voi olla 4 täysin erilaista identiteettiä, minkä kanssa on tekemisissä sillä hetkellä. Niitä luodaan koko ajan, että luodaan tietty pseudonyymi itselle, jonka kautta on helpointa myös kommunikoida. Opimisympäristö pitäisi heijastaa sitä, että me voidaan luoda itsemme eri pseudonyymejä, joiden kautta toimitaan aina sen tilanteen vaatimalla tavalla. Se, että opiskellaan verkossa, jutellaan nimimerkkien takaa, voi olla jossakin vaiheessa tehokkaampi, kun se, että nähdään kasvokkain, niin katsotaan, aha, korjaan Pekka, tehdään näin. Ja vaan sen takia, että siihen liittyy toimintamalleja, mitä meillä itsestämme on, identiteetti heijastuu eri tavalla siinä vaiheessa. Niin pitäisi antaa mahdollisuus sille, että aina ei tarvitse olla oma itteensä, kunhan se on kontrolloitu taiteilijin vaikka. Mutta antaa taas aivan eri mahdollisuudet siihen, miten oppimista voidaan hajauttaa, miten se ympäristö voi toimia tässä kaikessa. Päästä mukaan motivaatioon, kuka sitä ajaa, miksi. Se, että jos me pystytään heijastamaan oma identiteettiä, ja sieltä löytyy myös motivaatio tekemään monesti. Daniel Pinkin 3 kovaa, autonomia, merkitys ja kyky olla jossakin paras. Hallita joku asia, ajaa motivaatiosta tosi paljon. Ja se, että mitä se koskee oma identiteettiä, että mä koen olevani identiteettiä Suomen paras lentopallon pelaaja. En siis minä, mutta joku voi kokea. Se, että mitä se itse hallittaa sitä harjoittelumahdollisuuksia. Se tietää, että silloin joku siinä tarkoitustaustalla hän haluaa voittaa siinä jotakin, plus on mahdollisuudet olla siinä paras. Motivaatio on huomattavasti korkeammalla, jos näitä ei ole. Ja siihen itse tykkään lisätä, että 4 ensin autoteellisyyden, eli sen, että
toiminta itseessään on arvokasta sen toimintansa puolesta. Pelkästään se, että pystytään tekemään jotakin, on jo motivaatiotekijä sille, että me tehdään sitä asiaa. Antaa mahdollisuus niin hienoihin juttuihin, että sitä tehdään, koska se on niin hieno juttu. Käydään jossain, tehdään matkoja, koetaan jotain, mitä ei muuten koeta. Josta yleensä seuraa sitten se, että epäonnistua myös. Päästään siihen, että ehkä koetaankin jotain, jota ei ole koskaan haluttu kokea, ollaan surullisia ja tätä pelätään. Se on sinänsä turhaa, koska unohdetaan monesti, että epäonnistuminen on kuitenkin aina tekemistä. Se, että jos me ei epäonnistuta, niin mitä luultavasti me ollaan sitten tekemättä yhtään mitään. Joten sille pitää antaa mahdollisuus, että voit, jos sun pitää tehdä jotain, niin tee se mieluummin vaikka väärin jotain tekemään. Koska tuossa mitä Robin Sharma sanoi, että jos on potentiaalia tai millään tavalla pystyy itsestään sen ilmaiseen, siitä tulee helposti tuskaa. Ja tuska on sellainen asia, mitä ei kovin monesti katsota kovin suopeilla silmiin, se on vähän huono homma. Ja sitten kun alkaa taas ilmenemään tuosta tuskasta tulevia lieveilmiöitä, koulukiusaamista, jotain vielä dramaattisempaakin, niin sille pitää antaa mahdollisuus sillä, että oli se potentiaali mitä tahansa, niin sille pitää antaa mahdollisuus ilmaista tavalla tai toisella, oli sitten epäonnistumista tai ei. Koska siitä rakentuu meille tuo haavoittuvuus. Se, että me annetaan mahdollisuus sille, että aha, mulle voi niin sattua jotakin. Koetaan itsemme. Osa identiteettiä on se, että mä en ole täydellinen. Mulla on yhä se mahdollisuus siihen, että jotain menee vikaan, joku tekee mulle jotain, jonka kautta pystyn taas kasvaa lisää. Se, että jos ympäristössä tehdään liian kliinisiä juttuja, että täällä ei saa tehdä kenellekään mitään väärin, ei saa sanoa vahingossakaan väärin, koska jollakin saattaa tulla paha mieli, niin puretaan ihmisiä tuo kyky haavoittua turvallisessa ympäristössä. Ja kuten kaikki tietää, pikku haava polvessa ei ole yhtään mitään, kunhan pari viikon päästä pääsee rälläämään pyörällä, koska sillä pysyy pystyssä. Opitaan asioita, koska epäonnistutaan, lennetään turvallemme. Meillä on kuitenkin motivaatiotekijä, joku niin kantava voima kuin pyörällä ajamisen ilo, se, että pääsee paikasta A paikkaan B, niin sitä mennään välillä alaspäin, välillä ylöspäin. Siihen täytyy antaa mahdollisuus, että joskus voidaan mennä jopa kurssin verran pieneen, jos vaan asiat etenevät. Mutta siinä se on. Muutos on se hankalin tekijä tässä. Et totta kai näitä ajatuksia on aina helppo heittää ilmoille. Mä pystyn ideoimaan 3 tuntia putkeen kaikenlaista asioita, joihin ikinä tulla pääsemään. Mutta et onko siinä mitään järkeä. Et kuitenkin, vaikka se on hankalaa, niin se suunnan pystyy muuttamaan kuitenkin siihen eteen näkee vaan tarpeeksi vaivaa. Siksi just tämmöistä oppimisympäristön muutos siitä, että ei olekaan enää sen diktaattorin vallalla, vaan mennään siihen, että pystytään keskustelemaan porukalla asioista. On ihan selkeä muutos. Ja muutoksena se hieno puoli, että ei koskaan tiedetä, että joskus saattaa tulla niin iso muutos, että meidän koko elämä muuttuu. Oletteko lukenut Nassim Talebin kirjaa Musta joutsi? Kertoo äärimmäisen epätodennäköisistä asioista, joilla on iso muutos, joita ei missään vaiheessa pystytty ennustamaan, mutta sitten se tapahtuu, jo helppoa todeta, että no niinpä tietenkin. Hyvä esimerkki siitä esimerkiksi sen, että jos mietitään kalkkunaa elämää. Se elää eka 1000 päivää elämästään sille tietää, että aha, silloin kun toi iso systeemi tulee tuonne taivaalle ja sieltä tulee valoa, niin on päivä ja kaikki menee hyvin ja eletään tässä ja mennään eteenpäin. Kunnes päivän järjestyksessä 1001 ennen auringon nousua tarttuu käsikurkkuun, vie sen pölkylle ja vedään sieltä pään poikki. Täysin odottamaton se, että joka muutti dramaattisesti tämän kalkkunan elämään, niin sanottu musta joutsen. Se oli tiedossa jotenkin muulla. Kyllähän siellä se on ollut tämä tilan isäntä tiennyt, että kohta lähtee päälle, mutta tämä kalkkuna itseänsä tiennyt. Se, että tuommoista voi tulla milloin tahansa ja kuka tahansa voi olla se tekijä siinä. Vaikka me ollaan totuttu siihen, että koulun ympäristö on koko ajan tätä päivästä toiseen, niin se joskus voi muuttua dramaattisellakin tavalla. Onneksi ne kalkkunat ei tiedä. Eikä ne mureni sitä enää. Se on ihan totta. Mutta se, että se missä me nyt ollaan, mistä me ollaan tulossa, on kuitenkin koko ajan menneisyyttä. Se on jatkuvasti menneisyyttä. Tämä hetki meni jo. Ja siitä pääsee ero vaan astumalla tulevaisuuteen tavalla tai toisella. Niin se täytyy vaan pitää mielessä se, että kunhan kulkee koko ajan tulevaisuutta kohti, niin kyllä se menneisyys pitää huolen siinä itsestään siellä takana.
mun puolesta kiitoksia tässä vaiheessa. Toivottavasti siinä heräsi jotain ajatuksia jollain tavalla mieleen. Jos on keskustelua tai kysymyksiä, niin varmaan tähän väliin hyvä heitä ilmoittaa.